Nyt otamme puhelun suoraan linjaan. Täällä Kaisa Puhoksesta pitäisi olla linjalla. Kuuleeko Kaisa? Kyllä olen täällä. Huomenta vaan. Hyvää huomenta. Minkälaisesta minä nyt vielä tuohon äskeisen nyt herran tämän, että ollaan hukassa. Eli kyllä minusta esimerkiksi lauantai-illan Ilomantsin Mustikkamäen Maukkulan Blueberry tapahtuma oli aivan vertaansa vailla. Mikä siinä oli? Mikä siinä oli loistavaa mielestä? Minusta on se ensinnäkin hyvä, että sanotaan, että alle tonnin saavat eläkeläiset, aika paljonkin jotkut, niin ei ole kyllä millään varaa lähteä tuommoisiin festivaaleihin, joissa on lippujen hinnat, sanotaan 35, 65, 70 lähes ilta. Ja kyllä se on niin kuin maksimissaan tämmöiset pienet tapahtumat. Nämä on oikeastaan niin huippuhyviä. Niin kuin sillä tunnelma on aivan mahtava. Ihmisiä ehkä 500. Ja sillä just katetaan tämä kulut. Musiikki on aivan Suomen huippua. Eli jos ajatellaan sitä, että tarvitaan jotain hyvää, niin kyllä meillä on hyviä musiikantteja myös tämmöisissä pienemmissä tapahtumissa. Ja erittäin hyvä tunnelma. Ei se haittaa, jos sillä penkit välillä romahtaa, ihmiset putoaa alas. Nehän luo vaan sitä tunnelmaa siellä tilaisuudessa. Eli minusta niin tämmöinen pieni tapahtuma, jossa on lippujen hinta kohdallaan kuuntelijalle. Ja paljon oli kuitenkin ihmisiä ja se on erittäin hyvä, että tämmöinen säilyisi esimerkiksi täällä rajan pinnassa. Ja sitten toinen asia ainoa, että ehkä ajo-ohjeet saisi olla niissä risteyksissä kaikissa, koska rajan pinnassa vaikka navigaattorit autossa on, niin siellä tahtoo ne tutkat ja navigaattoria niin paljon, että se aina ohjaa sattuu johonkin ihan muuanne, minne on menossa. Eli tämmöiset tapahtumat minusta on hyviä. Ei minusta mitään vikkaa ole hyvissä tapahtumissa, mutta esimerkiksi minulla ei ole varaa mennä oopperajuhlille, ei alkuunkaan, vaikka hirveä mieli olisi mennä. Ja kaikkien tämmöisen. Ja Poriatsissakin käyn vain näissä ilmaiskonserteissa, jotka ovat kanssa erittäin hyviä. Ja meillähän on Pohjois-Karjalassa erittäin hyviä muusikoitakin. Suomen huippua ja jopa maailman tasolle yltävä kohta tämä meidän Taru Ratilainen, joka oli lauantainakin Ilomantsissa. Ja voi sanoa, että on kyllä lähellä siellä ihan huippuesiintyjäluokkaa. Nuori vielä, mutta hyvä. Ja monet muut. Ja jotenkin se tunnelma ja kaikki. Hyvä, niin kiitos oikein. Joku iso festivaalitila. Siellähän ihmiset ensinnäkin huuttaa, hirveästi huuttaa, koko ajan musiikki soipi. Mitään, että niinku siitä musiikista oikein saa sitten käsitystä. Se on niinku jotenkin semmoinen sekamelska. Hyvä. Siellä oli jotenkin se tunnelma aivan erikoinen. Hyvä, kiitos. Jotain niin kuin Joensuussakin, mitä on tapahtumia. Ja oli ihan Jukolalta Karjalaisessa komea kuvaa tästä festivaaliyleisöparista. Minä en tiedä, oletko sinä jo lukenut tänä aamuna Karjalaista? En ole ehtinyt lukea, mutta kiitos Kaisa näistä kommenteista. Olet nauttinut pienestä festivaalista. Kiitos. Hyvä, hei. Mutta ei ole varaa meillä köyhillä. Kiitos vaan, hei. Eli siellä Kaisa Puhoksesta oli sitä mieltä, että tämä hinta on tärkeä asia. Kai Amberla Finland Festivalsista. Mistä tämä